Mä jäin koukkuun tähän peliin. Taas kannattaa laittaa äänet vähän kovemmalle. Mut mä jäin siis koukkuun tähän peliin. Joten mä aloin taas pelaan tätä, mutta kattokaa, mulla on 4,8 miltsiä. Nyt ei enää sen. Kattokaa tätä. Kun supersankari. Nyt Rebirth. Koko Fanto Elefanto. Se on myyttinen. Älä jaksa, heti kuoli. Joo, niin mä en ole varma sanoinko mä siitä äänijutusta. Mutta mä en pysty soittamaan näitä pelimusiikkeja copyright-syytteiden takia. Mutta jos mä pystyn, niin mä voisin laittaa, että tää menisi niinku silleen, että kuuluisi jotain musia. Mutta copyright-syytteen takia mä en välttämättä pysty, koska tässä on koko Fanto. Oi hevonen. Oi hevos. No, otetaan tästä rahaa ja lähetään. Hei, joota mä saan vielä. Hei. No. Anna tuu bleed hard. Hyvä. Kun mä tarttiin nyt oikeastaan koko Fanto Elefanton ja rahaa. Eikö speediä? Kuinka tyhmä mä oon. Onko kova ylös hartti? Ei et tullu edes niin paha. Mut siis joo, mä jäin tähän pelin koukkuun. Mennään. Tuo mä tein siis ihan tarkoituksella, koska mä haluaisin mennä kattoo tätä. 5 miltsiä. Siis oikeesti. Ja sit mä upgradeaan tätä sitten ihan hitosti. Speedillä mä en nyt tehdä vielä mitään. Onneksi tuli easy, koska muuten mä en ois selvinnyt. Mut niin, yritetään hakea koko Fanto Elefanto. Rose Geese on myyttinen.
Voi hevonen! Nyt mun pitää täällä vähän sitten ootella. Mihinköhän hittoon se tulee? Mä ootan täällä. Mä ehkä menen kattoo vähän tänne päin. Se ei ollut hyvä idea. Hard. Da. Mut niin. Niin oikeesti tosi vaikea saada toi hitopotamo. Mikä ihme onkaan. Nyt lähdetään taas juoksemaan. Ei mitään kiire. Niin. Pistäkää sitten tämän videon kommentti, jos te haluatte lisää tätä peliä videoina. Millä tavalla mä haluaisin ottaa tän? Sitten mä en haluaisi ottaa tätä. Okei. Pakko ottaa tää. Vaikka mä en nyt tarvitse tätä, mutta mä nyt haluun tän. Koska tää on sit mun isoin. Älä tuu sitten iso. Älä tuu hard. Please. Voi vi... Mä saa sit mun trollaa. Eikö saimme. Kun tästä mä saan hyvät rahat. Mä otin tän siksi. Jee. Ja sit altaa juokseen kun lähtee. Me ei haluta yhtään näitä huonoja. No toi ei oo enää huono toi mun yksi. Koska mä oon upgradeannut sitä. Oi hevonen. Mä saan tästä heti miltsejä. Mä upgradeaan sitä. Nyt otetaan vähän speediä. Joo, en mä kyllä saatte, mä oon jo niin nopea. Voidaan vaan upgradeaa tätä. Nyt ei enää voi. Toi tekee niinku heti miltsejä. No nyt tulee
saada ainakin rahaa. Otan tästä vähän speedia. 101. Ei toi 3 hunttia oo mitään. Otetaan vaan. Ehkä me nyt vaan lähetään. Oi. Ja. Niin mä en tiedä oikeesti kuinka kauan pitää mennä, kun mä aloin kuvan vähän niinku kiireessä, koska mä menen yhden tyypin synttäreille. Sit mä saan 3. Mä kyllä haluaisin 3. Mä en tiedä kuinka hyvä se on. Mut mä en tiedä pystynkö mä siihen yhtään hoitamaan. Yhtään juttua. Mutta tää ei nyt liity siihen juttuun yhtään, mutta mä vaan mietin yhtä asiaa, että mikäköhän tum sahur on? Ja tosta. Vähän massia. Älä tusta harttia, mä en tykkää siitä. Se ei oo hauskaa. Tuossa on pyr patapi. En mä tee sillä mitään, se on noin surkea. Jos toista kuuluu ääni, ei niistä kannata välittää. Ne jotain mun perheen kun. Ja no, isi ei voi tehdä mitään ääniä. Tosi vaikea löytää kyllä se. Oi juma. Tyhmältä näin nopee. On se ihan kivaakin, mutta se on ihan tyhmää. Oi hevonen. Onneksi tuli toi. Olisi ollut tosi sas. Nyt äkkiä juoksu ja alkaa kotiin. Kun nyt. Noin. Ai mitä tarvitsee? Kymmenen birtsiä. Mä tein, että mä voisin poistaa nämä huonot.
pystyis nyt viiä johonkin. Okei, kannetaan tonne. Pystyykö se vaihtamaan tähän? Niin joo. Joo, en tiedä kyllä. No, toi on toi. Saaks sä sen kuumailmapallo? No ei, miksi? Miksi mä sanon, että kuumailmapalloksi? On tyhmä. Toi nyt hetkeksi. Niin mä sit ei se sitten oikeastaan. En mä tarvitse mitään, kun mulla on tää trallaleu trallaa. Mulla on vähän kiire, joten nyt tällä kertaa mä en pysty niin paljon. Mä en pysty yhtään paljon. Mä katon kelloa. No. Mulla on nyt oikeasti vähän kiire. Joten mun pitäisi nyt lopetella, mutta siis niiden jälkeen mä ehkä pystyn kuvaan. Niin mä kuvaan, että mä pystyn. Mut joten se on moikka!